Provet.netin toimenpideehdotusten käyttöliittymä tulee pian muuttumaan. Merkittävä uudistus on, että toimenpideehdotukset on nyt toteutettu tukemaan sisäkkäisiä ehdotuksia. Tämä tarkoittaa sitä, että toimenpideehdotus voi lääkkeiden ja tarvikkeiden lisäksi sisältää myös toimenpiteitä, jotka sisältävät lisäehdotuksia. Kaikki sisäkkäisetkin ehdotukset näytetään käyttöliittymässä. Toimenpideehdotus voidaan nyt määritellä pakolliseksi tai suositelluksi. Suositeltujen ehdotusten määrän kenttä on harmaalla taustalla. Kenttää klikkaamalla ehdotus voidaan aktivoida. Vain aktivoidut ehdotukset lisätään käynnille. Pakolliset ehdotukset ovat oletuksena aktiivisia, mutta niidenkin määrää voidaan muuttaa nollaksi, jolloin ehdotusta ei lisätä käynnille. Ruudulla näytetään vain sellaiset kentät, joiden täyttäminen on pakollista, esimerkiksi huumaavan lääkkeen huumeerän valinta tai luovutetun lääkkeen ohjeteksti. Ohjetekstit, jotka eivät ole pakollisia, voidaan avata ehdotuksen nimeä klikkaamalla. Loppusumma päivittyy jatkuvasti ehdotuksen määriä muokatessa. Kaikkien toimenpideehdotusten lisäys onnistuu yhdellä painikkeella.